Tää on Miisa. Ja tässä on Robin. Ja tää on... Residentti Lab. Miisa on videobloggaaja. Ei oo juonut kahvia ennen, mutta mä oon ihan varma tän jälkeen. Robin on intohimoinen kahvin juoja. Ja tietää tosi paljon kahvista. Mä en todellakaan itse tiedä mitään, niin mä oon ihan wow. Residentti Lab on kiinnostunut makuelämyksistä ja niiden rajoista. Mikä kaikki vaikuttaa makuun ja mitä kaikkea sen ympärillä voikaan kokeilla? Minä ja Robin saadaan haaste ja sitten yritetään parhaamme mukaan tehdä se. Kai on pakko. Oltaan. Haasteisiin voi vastata myös kuka tahansa laittamalla oman klippinsä jakoon YouTubessa tai omat ideansa Instagramissa ja Twitterissä hashtagillä presidenttilab. Joten kaikki uteliaat siis huomio. Presidenttilab on myös teidän paikkanne näyttää, mihin te pystytte. Voitte lähettää myös aiheita ja haasteita presidenttilabiin osoitteessa www.paulik.fi/presidenttilab. Tämä on presidenttilab. Pysy uteliaana. Pitää tehdä silleen, että ja tää on presidentti Lab. Ja tää on. Okei, okay, mä sanon ja tää. Minkä sanon? Sä sanon. Sä saat sanoa. Ja tää on. Kumman? Ja tää on. Okei. Joo. No niin. Okei. Okay.